vankahkolla kakkossijalla TPS:n takana. Esua lähtee haastamaan. Paula tulee hyvin väliin. Sukunda lähtee keskittämään, josta löytyykin Peppo-pelaajia, mutta Heikkisen pusku menee muutaman metrin yli maalin. Siinä kotijoukkue luo heti alkuun vaarallisen oloisen maalitilanteen. Omaa vaarallisen oikean jalan. Hänen kanssaan pitää olla kotijoukkueen tänään varuillaan. Ramadingaia Nurmokselle. Paavola lähtee hieno nousuun, pääseekin keskittämään. Toimittaa pallon maalille. Tarvonen ei aivan pääse tilanteeseen. Pallo jää vielä kentälle. Mäkijärvi. Agiri. Sieltä lähtee Mäkijärven vapari, joka on hyvännäköinen vapari, päättyy muuriin. Tilanne jatkuu, Rudi Nilsson lähtee vaihtamaan laitaa. Paavola nostaa kohti. Tarvonen pääseekin puskemaan, mutta Sorsa tekee loistavan torjunnan. Siinä pääsee vierasjoukkueen numero 9 Aleksi Tarvonen tilanteen päätteeksi vielä puskemaan. Levittää oikealle Esualle. Esua lähtee haastamaan Agiria. Addai. Takaisin Esualle. Esua menee Agirista heittämällä ohi, lähtee keskittämään. Löytääkin Sadikin sieltä, mutta Lepola tekee erittäin hienon torjunnan. Siinä Esua, Gianot Esua haastaa Agiria. Ramadingaia jää makaamaan nurmikon pintaan. Suoraniemi lähtee laukomaan. Hyvän näköinen laukaus onkin. Menee vähän ohi maalin. Ramadingaia on tilanteessa loukannut itseään. Sieltä lähtee Suoraniemen vapaapotku etualueelle. Tulee matalana. Pallo menee aina Topi Pasille asti, joka pääsee puttaamaan muutamasta metristä. Mutta tämä puttaus menee yli maalin. Suoraniemen matala, hyvä keskitys. Paavola löytää matalalla syötöllä sieltä. Ja Tarvonen pääsee laittamaan pallon maaliin. Mäkijärvi jatkaa loistavasti Tarvoselle ja Tarvonen laittaa pallon maaliin. Aleksi Tarvonen, kauden 6. maali, näkee päivän valonsa. Erittäin hieno maali nähdään Lappeenrannassa KTP:n toimesta. Paavola pelaa matalan, Tarvonen päästää läpi. Ramadingaia lähtee kuljettamaan. Levittää vasemmalle Agirille. Agiri pelaa takaisin. Agiri lähtee keskittämään. Hyvännäköinen keskitys tuleekin ja pallo on maalissa. Onko se jälleen Aleksi Tarvonen? Näin KTP tulee toiselle puoliajalle. Aivan eri ilmeellä, mihin ensimmäinen puoliaika loppui. Ramadingaia ja Agiri kaksikko pitävät vasemmalla palloa. Ramadingaia ja Agiri lähettyvillä myös. Lyhyenä pelataan. Vesiaho lähtee nostamaan taka-alueelle kohti Paavolaa. Rudi Nilsson harauttaa hienosti, lähtee laukomaan ja pallo päätyy ylärimaan. Erittäin hienosti Rudi Nilsson siinä hassuttaa. Laaksonen. Pelaa Tarvoselle pystyyn, Tarvonen on läpi. Tarvonen lähtee hakemaan chippiä, Sorsa tulee väliin. Mäkijärvi pääsee vielä yrittämään. Mutta pallo menee yli. Loistava pystysyöttö Laaksoselta Tarvoselle. Aivan viimeisiä hetkiä mennään. Heikkinen pääsee vielä tulemaan. Lähtee keskittämään, mutta ei löydä omia. Ja näin ollen ottelun erotuomari viheltää pelin päättyneeksi.